eteenpäin Renström. Pöyry ja pitkä pallo suoraan Setälälle. Hannula ottaa pallon haltuun, lähtee ja kääntämään haastaa. Haastaa Renströmin ja aukkoo ahdistetusta vaikeasta asennosta pallon vasemmalla jalalla alakulmaan ja kotijoukkueensa futsalin johtoon 1-0 ajassa 2-20. Oikealla Heikkilä. Katsoo mihin pelaa Setälälle. Setälä ohittaa Herrasen pelaamaalille. Luotainen aukkoo! Musa futsalpulta itsellään vaikka käy istumassa jopa kentällä. Pelaamaalille Hannula. Hannula teko paikassa lopulta. Piku ja Ilves. Paikat muotoutuvat ja Räsösen laukaus. Kohti maalia Lilja torjuu ja Siri Lilja omasta päästään lukee. Ja Ylinkärä karistaa pallon ja syöttäen tyhjiin lukemiksi 5-0. Ja Ylinkärä täräyttää maalin kattoon 6-0.